Mutta kun aina kysellään, että miten mä pärjään niiden naapureiden kanssa, niin mä vähän ihmettelen, että mitä sä tarkoitat, että mä pärjään heidän kanssa oikein hyvin. Kyllä mä huomaan, miten mä katsotaan ensimmäistä. Tämän näköisen pitäisi heti olla semmoinen, että hakkaa kadun kaikkia varastaa joka paikassa. Että ihmisillä on semmoinen käsitys edelleen. Jokainen meistä, siis minäkin olen ennakkoluulainen, siis toiseen suuntaan. Että tässä kaupassa mä olen saanut niin kuin kaiken sen, mitä mä oon toivonut koko elämäni. Niin kuin, että hei, että nämä puhuu niin kuin nyt mulle. Niin, ja niin kuin, että ne puhuu niin kuin nimenomaan niin kuin ihmisille. Just niin, juu. Kun nämä ihmiset kohtaa niitä ennakkoluuloja, ihan sama minne he menee. Halusin niin kuin rohkeasti mennä sinne ja tutustua niihin ihmisiin ja tehdä itse sitten mielipiteet. Hieno. Se oli hyvä peli. Koska otamme uusille? On minun tutustunut. Sitten ne on ihan yllättyneitä. Voisi ton näköinen olla noin kivaa tai sillaan. Kaikki työntekijät, jotka vaan täyttää hyllyjä, mikä on tietenkin todella tärkeää, mutta niin kun ne on jo semmoisia ihania, ne moikkaa ja tämmöistä. Me ollaan pidetty niin sitten alusta lähtien tosi hyvät välit ja yleensä se metsä vastaa, niin sinne huudetaan myöskin. Tämä on niin kuin meidän kauppa. Katsotaan vähän sen perään ja vähän niin kuin pidetään huolta. Ja sitten yleensä, että jos Lissulta tulee jotain juttuja, että vaikka he järjestää jotain tapahtumaa ja muuta, niin pyritään siinä sitten auttelemaan. Ja niin kuin hyvät naapurit tekee.